Terve, terve. Mä olen Mika Kivelä ja tervetuloa mun kanavalle seuraamaan musakatsastusta. Tässä on ideana vähän uudenlainen videosarja. Mähän olen tehnyt tietysti musa- ja levyjuttuja aika paljonkin, mutta musakatsastuksen tarkoitus olisi käydä läpi, syynätä yksi ainut levy. Ja kuten katsastuksessa aina, niin tsekataan pintapuolisesti, onko pahoja valmistus- tai ruostevaurioita, ja sen lisäksi sitten syynätään myöskin sisältö tarkkaan. Ja tässä ensimmäisenä katsastukseen on tullut aivan uusi yksilö, eli meikäläisen juuri hankkima Kissin uusi live Kiss Destroys Anaheim 76, eli live-levy vuoden 1976 Destroyerin kiertueelta. Iso stadionkeikka Anaheimista. Tämä on toki keikka, joka on ollut saatavilla bootlegkeina ja videomatskuna ja ties minä, mutta se mikä tästä tekee nyt merkittävän tästä julkaisusta, niin tämä on virallinen Kiss-julkaisu ja tämän on uudelleen miksannut Eddie Kramer, legendaarinen Eddie Kramer, joka alun perinkin on sitten ollut tallentamassa tätä keikkaa. Keikka on ollut elokuun 20. päivä 1976, eli julkaisu ajoittuu juuri oikeaan kohtaan, eli tästä tulee kuluneeksi tasan 50 vuotta, tai tuli jo pari päivää sitten. Kissin nykyiset oikeudenomistajathan on julkaissut aika paljonkin näitä kaikennäköisiä anniversary-vuosijuhla-albumeita, koska Kissin levyistähän tulee järjestyksessään säännöllisesti kuluneeksi 45 tai 50 vuotta tai mitä ikinä, ja niistä on sitten tehty kyllä ihan komeen näköisiä painoksia, mutta niitä on myyty vain Kissin Kiss Onlinein verkkosivujen kautta, ja niissä on hinnat myöskin ollut aika jäätäviä, eli niin sanotusti rikkaille faneille on tehty tavaraa tilattavaksi, mutta nyt tämä on tullut ihan tuohon jokaisen lähikauppaan, siis levykauppaan, ei nyt mihinkään hemmetin Prismoihin, mutta siis levykauppa X:stä kävin itsekin tämän noutamassa. Toki tämäkään ei mikään halpa ollut, että 48 €, okei, tupla vinyyli, mutta joka tapauksessa 48 € on aika paljon vinyylistä, vaikka se alkaa aika normihinta nykypäivänä ollakin. Toki mä tiedän, että en olisi saanut vähän halvemmalla jostain ulkolaisesta nettifirmasta, mutta suosikaa suomalaisia kivijalkakauppoja niin kauan kuin niitä on. Jos ei me osteta niistä mitään, niin ei niitä kohta enää ole. Jonkun verran myös mua on ärsyttänyt näissä Kissin live-julkaisuissa nämä Soundboard-sarjan julkaisut, niin ne on ulkoasullisesti aika karuja ollut. Ymmärrän kyllä idean siinä, että kun ne on niin kuin miksauspöytäjulkaisuja, mutta kuitenkin jos ajattelee bändiä, Kissiä bändinä, kuinka visuaalinen bändi se on, niin onhan ne vähän tylsiä tämmöiset pelkät pahvit siinä. Niin nyt kerrankin on sitten ulkonäöllisesti tehty hieno paketti, niin kuin kuuluukin. Tämä on perus 180-grammaset 2 mustaa vinyyliä. Tästä on julkaistu kyllä sitten tämmöinen pienemmän painoksen kuvavinyylit ja paksumpi kirjanen. No, sitä nyt ei ihan joka pojan levykaupassa olekaan, mutta mä olen jo tyytyväinen tähänkin. Näyttää olevan Tsekeissä tehty tämä. Täällä on Made in Czech Republic tarrat takana, eli Euroopassa prässätty levy. Sehän on aina hienoa. Kyllä. Eli ulkoisesti kyllä puitteet on aika komiat ja
tämähän ei jää tähän, että täältähän löytyy sitten kyllä vielä juliste. Eli tästä alkuperäisestä keikkamainoksesta tehty julppu. Jop. Ja sitten on vielä tosta niin sitten tämmönen vihkonen, mihin on kerrottu sitten vähän tämä Anaheimin keikan story ja sitten kuvituksen ja sitten jokaisen bändin jäsenen ja myöskin täällä on manageri Bill Aucoin mukana sitten kertomassa, että kuinka merkittävästä Kiss-keikasta oli kysymys. Eli musakatsastaja ainakin niin kuin, joo, ja sitten vinyyleissäkin on nähty sen verran vaivaa, että täällä on keskiössä sitten jokaisesta bändin jätkästä, kun on 4 levypuoliskoa, niin siihen on sopivasti sitten saatu jokainen ukko sitten tuohon keskiöön täräytettyä. Ja siellä on vielä Ace Frehley. Joo, niin piti sitä sanoa, että musakatsastaja ainakin näin niin kuin ulkoisesti hyväksyy tämän paketin, että komealta näyttää. Mutta mäpäs käyn kuuntelemassa tämän läpi ja jatketaan sen jälkeen, että katsellaan vähän, että onko tämä sitten miltä kuulostava levy, että onko rahan väärti. Ei muuta kuin levy pyörimään vaan. Palataan asian kohtaan. No niin, nyt ollaan live kuunneltu läpi ja täytyy kyllä myöntää, että kuulostaa ihan hemmetin hyväsoundiselle. Bändi on tosi kovassa tikissä, vedossa. Tämä Destroyerin kiertuehan sisälsi semmoisen noin 50 keikkaa ja siellä oli sitten ensimmäisen kerran bändillä myös tämmöisiä isoja ulkoilmastadion keikkoja, niin kuin tämä Anaheim Stadiumkin oli. Tässä storeissa kaverit kertoo itse, että he ei oikein niin kuin pitäneet näistä isoista stadionkeikoista, koska silloin se ääni karkas, siellä oli hankalampi soittaa, koska ääni karkas sinne taivaalle, mutta silti jokainen kissijamppa näistä sanoo, että tämä on kuitenkin heidän urallaan yksi merkittävämpiä keikkoja. Jopa Peter Criss sanoi, että tämä on paras keikka, jolla hän on Kissin riveissä soittanut, ja se on aika paljon sanottu se, että kyllähän sekin ukko ehti Kississä aika monta keikkaa soittaa, mutta tosiaan kaikki sitä kehuu, että merkittävä se on, ja totta kai vuosi 76, niin Kissihän oli justiinsa vasta breikannut vuotta aikaisemmin Alive Live-levyllä, ja sitten oli tehty Bob Ezrinin johdolla täysin uudenlainen, isompi soundisempi Kiss Studio-albumi Destroyer, joka oli iso menestys, ja tämä settilista koostuu, tässä on 5 Destroyerin biisiä, mikä kertoo siitä, että kuinka vahva levy se tietysti on ollut, että tämä alkaa Detroit Rock Cityllä, jatkuu King of the Nighttime Worldilla, sitten täällä on Shout It Out Loud, Do You Love Me ja tietysti God of Thunder. Mutta yhtä monta biisiä tässä on debyyttilevyltä, ja en ihmettele sitä yhtään, mä oon aina pitänyt sitä niin kuin biisien suhteen Kissin parhaimpina levyinä, että täällä on debyytiltä sitten kuitenkin Strutter, Nothing to Lose, Coachin, Deuse ja Firehouse ja Black Diamondkin, oliko siinä jo jopa 6 biisiä, niin kertoo tietysti sen debyyttilevynkin voimasta. Yhtään huonoa biisiähän tällä ei tietenkään ole. Nyt on pakko myöntää tässä, että niin kuin tiedätte hyvin, niin tällä musakatsastajalla on aika vahvat kislasit päässä, mutta se ei vähennä tämän levyn arvoa yhtään. Ja nämä soundit, mitkä Eddie Kramer on tähän saanut luotua, niin kylläpä potkii.
Kuuntelin tätä muuten Spotifysta ensin alkuun ja ennen kuin otin tämän vinyylin käyttöön, ja tämä vinyyli kuulostaa kyllä monta kertaa paremmalta kuin se spottariversio. Tietysti voi olla johtua, että tietokoneen kaiuttimet on itsellä vähän snadimmat kuin mitä vinyylisoittimen kaiuttimet, mutta en mä usko, että se pelkästään siitä johtuu, että kyllä tätä vinyyliä kuuntelee mieluummin kuin Spotifyta, vaikka se helpompi onkin tuosta koneelta pyöräyttää, mutta joo. Ja se, mikä tässä panee merkille, niin kuin bändin soitto on tiukkaa, mutta myöskin se, että kuinka lauluvoimainen yhtye Kiss jo tuossa vaiheessa oli, vaikka Ace Frehley ei vielä mitään lead vocalseja vetänyt. Niin, Ace Frehleyhän alkoi sitten vasta Love Gun-levyn Shock Mean myötä laulamaan päävokaalejakin, mutta tässä varsinkin korostuu Gene Simmonsin ääni Paul Stanleyn biiseissä, mikä voi kuulostaa hassulta, mutta tarkoitan sillä sitä, että kertseissä siinä esimerkiksi kun kuuntelee Stratteria ja Do You Love Meitä, niin se Simmonsin ääni, rouhea ääni niissä kertseissä niin nousee voimakkaasti siellä Stanleyn äänen rinnalla ja ne toimii aivan loistavasti. Tämä on varmaan tuotannollinenkin juttu ollut, että on haluttu nostaa se Simmonsin ääni sieltä niin kuuluviin, mutta se toimii tosi hyvin. Toinen, mikä pani merkille tai osui korvaan, sanotaanko näin, niin Ace Frehleyn kitarasoolo on melkoisen säröinen, jotenkin niin kuin paljon säröisempi kuin mitä on tottunut kuulemaan. Mä en tiedä, mistä se johtuu, mutta alkuun meinasin, että onko siinä joku moka käynyt, kun siinä on niin paljon säröä, mutta ei sehän toimii kyllä, jos voi sanoa, että kitara- ja rumpusoolot toimii. Soolot on aina vähän pois biiseiltä mun mielestä konserteissa, että niitä ilmankin voisi elää, mutta se on tietty draaman kaari, mikä sitten näissäkin on, että toki tässä on sitten myös bassosoolo, mutta se ennen God of Thunderia oleva Simmonsin bassosoolo nyt on sentään kuitenkin aika niin kuin järkevissä puitteissa, ettei siinä bassotella sentään montaa minuuttia. Toisin kuten rumpusoolo ja tämä Ace Frehleyn kitarasoolo, ne on pitkiä. Toki Peter Cristkin tuohon aikaan niin oli varmaan rumpalina vahvimmillaan ja uransa huipussa, että mä ymmärrän myöskin sen, että hän pitää tätä keikkaa niin kuin merkittävänä, koska hänhän oli elämänsä kunnossa. Ei ollut vielä kokkelia viina vienyt soittointoa, niin kuin myöhemmin kävi sitten. Joo, mutta kyllä tälle täytyy antaa musakatsastajan hyväksytty leima. Noin, ei tullut varmaan yllätyksenä, mutta sanotaanko, että itselle tuli kyllä yllätyksenä, että tämä oli näinkin hyväkuuloinen live. Totta kai tämä keikka on mulle tuttu ollut entuudestaan, mutta en kadu kyllä lainkaan tämän tuplavinyylin hankkimista. Vahva suositus tälle. Sinne kommentteihin voi laittaa, jos haluatte kommentoida. Kaikki kommentit on kivoja, niin uppoako Kiss teille miten ja onko näissä niin sanotuissa juhlajulkaisuissa mitään mieltä. Esimerkiksi studiolevyjä, kun julkaistaan anniversary-painoksina, niin ostatteko niitä vai pidättekö mieluummin originaalit hyllyssä, jos semmoisia löytyy? Sen verran pitää vielä sanoa, että tämähän oli erittäin iso niin kuin keikkatapahtumana, en tiedä näkyykö tuolta, mutta tuossahan on toi keikkaohjelmisto, niin täällähän oli sitten 3 kovaa lämpäriä ennen Kissiä, eli erittäin suosittuja, 70-luvun suosittuja bändejä ennen Kissiä esiintyi Bob Seger, Uriah Heep ja
Ted Nugent ja sitten tietysti Kissi pääesiintyjänä, niin kyllä on ollut melkoinen paketti. Spirit of the Satan 6 kiertue. Ja täällä oli pääsylipusta kuva, tässä luki, että 10 taalaa on tuolon lippukin tällätty tohon, niin 10 taalaa on pääsylippu maksanut, kuulostaa halvalta, mutta tietysti vuonna 1976 se on ollut rahaa, siis paljon rahaa varmasti. En muista, koska en käyttänyt silloin dollareita, enkä käyttänyt rahaa paljon mitään, olin 5-vuotias, niin kuin moni muukin teistä sillä puolen varmasti, mutta kyllä tästä fiiliksen saa, pääsee jenkkirokin makuun vuonna 1976. Joo, tämä oli ensimmäinen musakatsastus. Tämä levy läpäisi katsastuksen ihan heittämällä. Kiitos kun katsoit. Tilaa kanava, paina peukkua, näitä peruslöpinöitä, mutta sikäli tärkeitä löpinöitä, että niillä peukuilla ja tilauksilla niin tämä kanava pysyy hengissä ja saa jatkoa. Kanavan tilaaminen ei maksa sulle mitään, mutta on mulle tärkeää. Arvostaisin sitä todella. Eli siinä mainospuheet, ja voi myöskin kommentoida, että onko musakatsastuksessa mitään järkeä, jatketaanko näitä. Tarkoitus olisi säännöllisen epäsäännöllisesti. Tämän myötä morjes!